Eli mun top 5 vinkkiä terveellisempiin elämäntapoihin. Eli aloita hyötyliikunnalla. Aloita vaikka jättämällä hissi pois, kävele portaita aina ja jää bussissa yhtä pysäkkiä aikaisemmin pois ja kävele joka paikkaan, pyöräile joka paikkaan kesällä varsinkin, niin oikein hyvä. Ja miksei talvellakin ihmiset aina keksii tekosyitä, että nyt sataa ja nyt on kylmä ja milloin mitäkin, mutta jätä nuo tekosyyt pois. Sitten vedenjuonti. Lisää vedenjuontia ihan reippaasti. Sitä saa opetella juomaan. Se ei aluksi ole välttämättä helppoa ja kivaa, mutta kun siihen opettelee, niin sit elimistö alkaa vaatimaan. Ja se vie semmoista nälän tunnettakin ja se aineenvaihdunta alkaa toimimaan ja se on aika hyvä kikka ja vaikka aloittaa aamukin vedellä. Niin siitä tulee semmoinen kiva tapa, mikä sitten kannattaa ottaa käyttöön. Makeen syönti ja tuommoiset turhat karkit ja rasvaset ruuat, niin jättää ne pois ja koittaa tehdä semmoisia pieniä terveellisempiä valintoja. Eli valita aina se pienempi paha. Ja jos herkkuja tekee kauheasti mieli, niin vaikka makeen nälkää, niin marjoja esimerkiksi tai jotain hedelmiä, niin kokeilla vaihtaa vähän terveellisempiin nämä. Ja sitten esimerkiksi, vaikka aloittaa juustoista, vaihtaa kermajuustot kevytjuustoihin tai korvaa ne kalkkunaleikkeellä, ei ole sama asia, mutta tämmöisiä pieniä vaihteluja ja muutoksia, että tulee semmoisia terveellisempiä valintoja. Pienempi paha on sit kun niitä vaihtaa paljon, niin sit niistä tuleekin iso kokonaisuus. Ja älä epäröi ottaa yhteyttä personal traineriin, ota joku ammattilainen, joka tsemppaa ja tukee. Tai sitten se voi olla sun ystävä tai naapuri tai joka vähän sit potkii ja katsoo, että et pääse lipsumaan. Ja kerro tavoitteista muille, koska sitten kun sä oot kertonut, niin se on helpompaa sitten, kun sä oot jakanut sen oman tavoitteen ja haaveen muille. Ja ammattilaiset sitten opastaa tekemään sua nämä asiat oikein. Ja älä luovuta, vaikka heti ei tulisi tuloksia. Että nämä vaatii pitkäjänteisyyttä ja ei ole tarkoituskaan tehdä pienessä ajassa paljon muutoksia, vaan elämäntapamuutoksia. Että on lupa herkutella ja repsahtaa, mutta tehdä semmoisia pysyviä, että se paino pikkuhiljaa vaikka tippuu ja sitten pysyy siinä, eikä niin, että nyt pitää kerralla saada paljon pois ja sitten tulee takaisin nämä. Semmoisia pysyviä elämäntapamuutoksia, että on hyvä olla. Ja sitten muistaa lepo, koska jos sä oot väsynyt, niin ei siitä treenistä ole mitään hyötyä, etkä sä jaksa sit treenata täysiä. Eli me aikaisemmin nukkuun ja unohda vaikka ne Facebook-kailut ja chattailut siellä illalla ja ne viimeiset TV-sarjat jätät väliin, vaan menet nukkuun ja sit saat aamulla jaksat varmasti mennä sinne lenkille paremmin.